my lords, the mightiest prophets of the Lord. Siunatut ihmiset, Herra Jehova, Elohim, on puhunut kanssani taivaasta tänään hyvin hyvin väkevällä tavalla tänä aamuna. Noin 45 minuuttia sitten. Ja välittömästi heräsin puhuakseni teille tämän asian tärkeydestä ja kiireellisyydestä uudestaan. Vain muutama minuutti sitten, ehkä noin tunti sitten tai alle, Herra Jehova on puhunut kanssani taivaasta, Isä Jumala, hyvin hämmästyttävällä ja valtavalla tavalla, joka on saanut minut hyppäämään ylös ja välittömästi jakamaan tämän valtavan keskustelun hyvin kiireellisesti teille. Tässä keskustelussa olin unessa, sitten yhtäkkiä näin, että soitin puhelinsoittoja tämän palvelustyön jäsenille. Unessa soitin tämän palvelustyön jäsenille. Kun puhuin heidän kanssaan, soitin radioon, radiotiimille, kun puhuin heidän kanssaan, sitten jotenkin siinä samassa puhelinsoitossa pystyin myös puhumaan muille henkilöille tässä palvelustyössä. Kun puhuin tässä puhelussa radiolle, pystyin puhumaan myös muille tiimeille palvelustyössä. Sitten tuossa hetkessä yhtäkkiä kuulin puff. Ihmiset alkoivat juosta joka puolella. He alkoivat juoksemaan joka puolella. Joten minäkin juoksin. Juoksin ulos parvekkeelle ja se, missä olin, pystyin näkemään, että se oli aivan kuin suuri liekki, mutta se ei ollut liekki. Se oli tomua. Se näytti aivan kuin liekeltä sieltä, missä oli, mutta se oli tomua, joka oli sekoittunut kirkkauteen. Se oli valtava kirkkaus. Ja yhtäkkiä ihmiset, joiden kanssa puhuin puhelimessa, eivät olleet enää siellä. Puhelin jäi auki. Ja yritin soittaa heille, mutta he eivät olleet siellä. Heidät oli otettu. Ja oli suuri paniikki. Ihmiset juoksivat edestakaisin sen tähden, että ylöstempaus oli tapahtunut. Joten uudestaan valtavassa unessa puhuin tämän palvelustyön jäsenille, puhuin radioon, puhuin joillekin pastoreille ja piispoille täällä, ja jotenkin tuon saman puhelinsoiton aikana pystyin puhumaan kaikille heille. Puhuin kaikille heille samaan aikaan. Ja kun puhuin heille, niin yhtäkkiä oli aivan kuin puff. Se ei ollut aivan niin kuin räjähdys, mutta se kuulosti vähän niin kuin räjähdykseltä. Se, missä olin, pystyin nähdä ennen kuin astuin ulos, pystyin näkemään, että oli jotakin aivan kuin tulta, joka räjähti taivaalle. Ja sen yläpuolella oli niin paljon kirkkautta. Pystyn näkemään sen nyt. Se oli valtavaa räjähdystä, jossa oli paljon kirkkautta, paljon tomua. Ja sitten kirkkaus sen yläpuolella. Ja ylöstempaus oli tapahtunut. Joten se shokerasi minua hyvin paljon ja nousin ylös välittömästi. Ja jaoin teille tämän. Tässä on myöskin salattu osa tässä keskustelussa, jota en jaa kanssanne. Kuitenkin Herra on puhunut ylöstempauksesta valtavalla tavalla. Olen nähnyt ihmisten juoksevan. Herra näytti minulle, kuinka ylöstempaus oli tapahtunut. Tästä syystä olen tullut teille kiireellisesti tässä hetkessä, koska tämä on tärkeää tietää. Joten olen nähnyt seurakunnan ylöstempauksen. Ihmiset juoksivat edestakaisin. He, jotka jäivät maailmaan, he juoksivat edestakaisin. Minäkin juoksin, koska jäin tänne.
Matteus 7, ja luen. Jakeet 21-23 hän sanoo, ei jokainen, joka sanoo minulle Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isän tahdon. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet, ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia, ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa, ja silloin minä lausun heille julki, minä en koskaan teitä tuntenut, menkää pois minun tyköäni, te laittomuuden tekijät. Tarkoittain, että he tekivät feikki-ihmeitä, tekaistuja, valheellisia ihmeitä, vääriä profetioita. Uudestaan hän sanoo Matteus 25. Matteus 25, jakeet 10-13, hän sanoo seuraavaa. Mutta heidän lähdettyään ostamaan ylkä tuli, ja ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kanssaan häihin, ja ovi suljettiin. Ja myöhemmin toisetkin neitsyöt tulivat ja sanoivat, Herra, Herra, avaa meille. Mutta hän vastasi ja sanoi, totisesti minä sanon teille, minä en tunne teitä. Uudestaan. Johannes 12:6. Näette Juudaksen. Juudaskin oli hänen kanssaan. Juudas ajoi pois riivaajia. Juudas käveli Messian kanssa, mutta hän ei mennyt sisälle. Hän ei päässyt sisälle. Teidän täytyy olla hyvin varovaisia, siunatut ihmiset tässä hetkessä. Pitäkää huoli. Hän sanoi jakeessa 13 tässä. Valvokaa siis, sillä ette tiedä päivää ettekä hetkeä. Valvokaa. Se tarkoittaa. Eläkää Kristuksen pelastusta. Tässä hän puhuu ihmisistä, jotka eivät päässeet sisälle. He ovat ihmisiä, joilla ei ollut suhdetta Jeesukseen. He olivat vain pelkkiä kristittyjä, pinnallisella tavalla, vain perustuen heidän käytökseensä, mutta heillä ei ollut Jeesusta heidän sydämessään. He eivät avanneet sydäntään Kristukselle, Herrana ja vapahtajana, tämän maailman Herrana ja vapahtajana. Joten tämä on hetki pitää huolta, että olet hyvin, hyvin kunnolla uudesti syntynyt. Pitäen huolta, että sinä olet uudesti syntynyt tässä hetkessä. Tämä on hyvin valtava, kriittisen tärkeä hetki tässä hetkessä. Herra on puhunut kanssani ylöstempauksesta. Hyppäsin ylös välittömästi ja soitin radioon. Ja tässä puhelinkeskustelussa minulla oli keskustelu ja jollain tavalla pystyin saavuttamaan monia ihmisiä. Ja kun puhuin heille, niin puff, jotakin tapahtui, paljon juoksemista ja minä myöskin juoksin ulos. Mutta pystyin näkemään sieltä, missä olin. Oli aivan kuin valtava räjähdys, joka meni ylös taivaalle. Myöhemmin näin, että siinä oli paljon tomua ja paljon kirkkautta. Kirkkaus on ylhäällä. Paljon kirkkautta ja paljon tomua. Ja oli paljon paniikkia. Ja ylöstempaus oli tapahtunut. Sitten jälkeen, toisessa osassa tätä keskustelua, sota räjähti, alkoi. Räjähdys tapahtuu. Tämä on nyt erillinen. Ylöstempauksen jälkeen, kun se oli tapahtunut, räjähdys tapahtuu. En tiedä, onko se ylöstempauksen jälkeen. Täytyy olla hyvin tarkka tämän kanssa. Mutta toinen räjähdys tapahtuu. Ja se on sota. Joten ihmiset jatkoivat juoksemista. Nyt he juoksevat sodan tähden. Ja kuulen kaupungin, joka mainitaan uudestaan. Ensimmäisessä osassa tätä keskustelua tänä yönä Herra näytti minulle seurakunnan ylöstempauksen. Ja se on niin kiireellistä, koska yhtäkkiä olin puhelinkeskustelussa ja pystyin saavuttamaan monia ihmisiä samaan aikaan. Ja sitten, puff, jotakin tapahtui ja meni ylös ja ihmiset juoksivat. Juoksivat edestakaisin. Me juoksimme. Ja näin kuinka Tomu oli sekoittunut kirkkauteen. Pystyn näkemään sen vieläkin.
mutta taivaan yläpuolella oli puhdas kirkkaus. Ja tiesin, että ylöstempaus oli tapahtunut, ihmiset juoksivat edestakaisin hämmentyneinä seuraavassa keskustelussa. En tiedä, onko se ennen vai jälkeen, Raamattu sanoo. Kukaan ei tiedä päivää eikä hetkeä. Toisessa keskustelussa on räjähdys, joka tapahtuu, joka on sotatilanne. Ihmiset juoksevat jälleen, joten olen lukenut teille tuon sanan paikkaan, Matteuksen evankeliumi. Matteus 7, jakeet 21-23, varoittaakseni teitä, että pidätte huolen, että nyt rakennatte suhteen Jeesukseen, että vaellat Jeesuksen kanssa. Galattalaiskirje 4, jae 9. Galattalaiskirje 4, jae 9. Hän sanoo seuraavaa. Galattalaiskirje 4, jae 9, hän sanoo. Nyt sitä vastoin, kun olette tulleet tuntemaan Jumalan, ja mikä enemmän on, nyt kun olette tuntemaan Jumalan, ja mikä enemmän on, kun Jumala tuntee teidät, tarkoittaa, että Jumala tuntee teidät. Kuinka te jälleen käännytte noiden heikkojen ja köyhien alkeisvoimien puoleen, joiden orjiksi taas uudestaan tahdotte tulla? Mutta tärkein lause, mitä nostan tässä esille, kun hän sanoi, että totisesti minä sanon teille, minä en tunne teitä. Mutta Galattalaiskirjan 4:9 hän sanoi, että nyt kun tulette tuntemaan Jumalan ja mikä enemmän on, kun Jumala tuntee teidät. Muistakaa heidät, jotka tulivat sinne ovelle ja hän sanoi, että kertoakseni teille totuuden en tunne teitä. Miksi? He vain tekivät asioita heidän fyysisen elämän mukaan. Ulkoisesti, heidän käytöksessään, tilassaan. He tekivät vain käytöksensä kanssa asioita. Mutta heillä ei ollut suhdetta Jeesukseen. Joten hän sanoi heille, minä en tunne teitä. En tunne teitä niin, että teillä olisi ollut uskoa minuun. Te olette hengellisesti vieraita minulle. Te olette vieraita minulle. En minä tiedä, että te olette minun seuraajiani, että kuulutte minulle. Mutta tässä hän taas sanoo, että he, jotka tuntevat hänet, hän tuntee heidät. Koska on heitä, jotka tulevat hänen luokseen ja hän sanoo heille, että totisesti minä sanon teille, minä en tunne teitä. Nuo demonit ja riivaaja henget, joita ajoitte ulos, nuo profetiat, joita annoitte, ne olivat feikkejä, te valehtelitte, kertoakseni teille totuuden, en tunne teitä. Kristus Jeesus, joka kirjaimellisesti tuntee ja tietää joka ikisen, hän loi kaikki, jokaisen, ja hän tuntee kirjaimellisesti jokaisen, mutta mitä tulee tuohon päivään? Hän sanoo, totisesti minä sanon teille, minä en tunne teitä hengellisesti. Minä en tiennyt, että teillä on suhde minuun. Minä en tiennyt, että te olette olleet uskollisia minulle. En tiedä, että olisitte olleet pyhät, niin kuin käskin teitä olemaan. Olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Muistakaa, nyt me käsittelemme jo pitkän aikaa. Olemme käsitelleet sitä opetussarjaa Jumalan viimeisestä tuomiosta. Se suuri tuomion päivä, se suuren Jumalan valkoisen valtaistuimen tuomion päivä. Ja me näemme erittäin selvästi, että on hyvin, hyvin tärkeitä standardeja liittyen tuon valtaistuimen tuomioon. Hän käyttää vanhurskautta. Hän käyttää vanhurskautta tuomitakseen, joten he, jotka ilmestyvät sinne, hän käyttää pyhyyttä, hän sanoo, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Hän sanoo, nyt kun tunnette Jumalan ja Jumala tuntee teidät,
tarkoittaa, että on ihmisiä, jotka hän tuntee liittyen heidän uskollisuuteen, liittyen heidän pyhyyteen, pohjautuen heidän vanhurskauteen, pohjautuen heidän sydämensä tilaan, parannuksen tekoon. On ihmisiä, jotka hän tuntee. On ihmisiä, jotka hän tuntee. Kaikkien ihmisten luoja, joka tuntee joka ikisen sielun. Nyt tuona päivänä. Hän sanoo noille muille, kertoakseni teille totuuden, minä en tunne teitä. Galattalaiskirje 4 ja 9. Kun hän sanoo siinä, että kun olette tulleet tuntemaan Jumalan, ja mikä enemmän on, kun Jumala tuntee teidät. On ihmisiä, jotka hän tuntee. Olkaa tosi varovaisia, siunatut ihmiset. Ylöstempauksen päivänä on ihmisiä, joita hän ei tunne. He ovat olleet kristittyjä täällä. Ja sanon, että pahin asia, mitä voitte koskaan tehdä, on kävellä tässä maailmassa. Siinä toivossa, että menette taivaaseen. Sanotte, että olette kristittyjä ja te menette taivaaseen. Sitten tuona päivänä olette pettyneitä, hylättyjä, heitettyinä ulos, hylättyinä, jätettynä ulkopuolelle. Tämä on hyvin kriittistä, konstikasta aikaa, siunatut ihmiset. Voimme mennä ensin toiseen Timoteus-kirjeeseen. Toinen Timoteus-kirje, siunatut ihmiset. Toinen Timoteus, luku 2. Luen jakeet 19-21. Hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo, kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana. Ja siinä on tämä sinetti. Herra tuntee omansa ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimeä mainitsee. Täysin sanoen, heidän täytyy olla uudesti syntyneitä, heidän täytyy tehdä parannus ja kääntyä pois synnistä, hylätä synti. Ja hän sitten hän sanoo, mutta suuressa talossa ei ole ainoastaan kulta- ja hopea-astioita, vaan myös puu- ja savi-astioita, ja toiset ovat jaloa, toiset halpaa käyttöä varten. Jos nyt joku puhdistaa itsensä tämänkaltaisista, tulee hänestä astia, jaloa käyttöä varten, pyhitetty isännälleen hyödyllinen, kaikkiin hyviin tekoihin valmis. Uudestaan. Tässä hän taas sanoi, että Herra tuntee heidät, jotka ovat hänen omansa. Olkaa tosi varovaisia nyt. Hän sanoo, että Herra tuntee heidät, jotka ovat hänen omiansa. Ja jossain muualla hän sanoo, että kertoakseni teille totuuden, minä en tunne teitä. Olkaa tosi varovaisia nyt. Tällaisina aikoina, tällaisina päivinä, tällaisena hetkenä. Olkaa tosi varovaisia, siunatut ihmiset, tällaisena hetkenä seurakunnassa. Äärimmäisen varovaisia, koska hän sanoo ensimmäinen korinttolaiskirja luku 8 ja 2 ja 3. Jos joku luulee jotakin tietävänsä, ei hän vielä tiedä, niin kuin tietää tulee. Ja 3. Mutta joka rakastaa Jumalaa, sen Jumala tuntee. Nyt te näette tämän. Ja sitten toisaalla hän sanoi, että kertoakseni teille totuuden, minä en tunne teitä. Sitten on tulossa se valtava pettymys heille, joka tulee tapahtumaan ylöstempauksen päivänä. Ihmiset tulevat olemaan pettyneitä. He ovat eläneet kristittyinä kaikki nämä vuodet, ajatellen, että he menevät taivaaseen. He menevät noihin seurakuntiin, joissa menestysteologiaa saarnataan. Pastorit eivät valmista heitä kirkkautta varten. He kävelevät alasti, he eivät nuhtele syntiä. He eivät tee parannusta. Parannuksen teko on ainoa tie Israelin Jumalan luokse. Heillä ei ole mitään syvää kunnioitusta, eikä Herran pelkoa. Täällä me opetamme Herran pelkoa ja syvää kunnioitusta. Ja valmistamme seurakuntaa tietoisesti Jumalan valtakuntaa varten. Ja nyt se on kaikille kansakunnille, koska tämä on maailmanlaajuista.
Meillä on näitä globaaleja kokouksia, lähetyksiä, mutta hän sanoo, että on ihmisiä, jotka tulevat portille tuona päivänä. He tulevat pettymään, he sanovat, oo, minä olen ollut pastori, olen saarnannut. Minä olen pitänyt ohjelmaa radiossa. Olen ollut evankelista. Minä olen käynyt sairaaloissa tavoittamassa sairaita. Sitten hän sanoo, kertoakseni teille totuuden, minä en tunne teitä. Minä olen mennyt seurakuntaan. Sitten hän sanoo teille, kertoakseni teille totuuden, minä en tunne teitä. Ja kuitenkin, kun näimme toinen Timoteus kirja luku 2, niin hän sanoo siellä, että Herra tuntee heidät, jotka ovat hänen omansa. Galattalaiskirjan 4 ja 9 hän sanoo, että nyt kun olette tunteneet Jumalan, ja mikä enemmän on, kun Jumala tuntee teidät, tarkoittaen, että on heitä, jotka Jumala tuntee. Ja nyt tässä, 1 Korinttolaiskirja 8 ja 3, mutta joka rakastaa Jumalaa, sen Jumala tuntee. Tarkoittaen heitä, jotka antavat elämänsä kokonaan hänelle ja kuuntelevat hänen profeettojaan ja kuuntelevat hänen sanomaansa, jonka hän on lähettänyt maailmaan. Ja se nostaa rammat ylös todistajan tuosta sanomasta. Itse Isä Jumalan Jahven pilvi on tullut todistaakseen, että tämä sanoma on Jumalalta. Mutta he eivät rakastaneet häntä tarpeeksi seuratakseen näiden kahden profeetan ääntä. He menivät ihmisfilosofiaan, ihmisteologiaan, ihmisviisauteen ja he menettivät sen. Ja sitten hän sanoo, kertoakseni teille totuuden, minä en tunne teitä. Koska minun ääneni on ollut maailmassa täällä, kutsuen parannuksen tekoon, tehden kutsuhuudon. Viimeisen huudon, että kääntykää vanhurskauteen, pyhyyteen, mutta ette huomioineet heitä. Yritätte saavuttaa taivaan omalla tavallanne. On voitelu, joka on heidän ympärillään. He ovat edelläkävijöitä. Heitä täytyy kunnioittaa sen tähden, keitä he ovat. Ja kun olette kuuliaisia heille, niin Herra näkee teidän sydämenne mielenlaadun. Ja Herra avaa oven teille, joten siunatut ihmiset, mitä aikaa, mikä keskustelu, mikä Herralla on ollut kanssani. Juudas Iskariot vaelsi Jeesuksen kanssa jatkuvasti. Hän meni myöskin ja ajoi pois riivaajia. Kun opetuslapset lähetettiin ulos. Hän istui Herran kanssa, hän käveli heidän kanssaan, opetuslasten kanssa, ajaen ulos riivaajia, tehden työtä. Mutta lopuksi katsokaa, hän lankesi pois, hän lankesi pois. Ja hän sanoi, Herra, minähän ajoin riivaajia sinun nimessäsi. Hän sanoi, kertoakseni sinulle totuuden, minä en tunne sinua. Valtava hetki, siunatut ihmiset, tänä aamuna. Mikä valtava hetki seurakunnassa tänä aamuna. Herra puhuu tällä tavalla. Ja sitten hän sanoo, 1 Mooseksen kirja 18:18. Onhan Abrahamista tuleva suuri ja väkevä kansa, ja kaikki kansakunnat maan päällä tulevat hänessä siunatuiksi, sillä minä olen valinnut hänet. Minä olen kutsunut hänet. He, jotka hän tuntee, hän valitsee heidät, on valinta heidän yllään. Hän kutsuu heidät, on kutsu heille. Se ei ole mikään fyysinen tapahtuma. Olen nähnyt seurakunnan ylöstempauksen tänään. Valtava ylöstempaus. Ja ihmiset juoksivat ja näin kuinka Tomus sekoittui kirkkauteen. Mutta tämän jälkeen hän näytti minulle sodan. Mutta en halua nyt asettaa tätä sotaa mihinkään tiettyyn ajankohtaan, koska Raamattu sanoi, että kukaan ei tiedä päivää eikä hetkeä.
näin toisen räjähdyksen nyt, joka oli sota. En halua sanoa, että se tapahtuu ylöstempauksen jälkeen, en halua sanoa sitä. Koska Raamattu sanoo, kukaan ei tiedä päivää eikä hetkeä. Kumpi tahansa tulee ensin, mutta olen nähnyt seurakunnan ylöstempauksen. Tämä on nyt tärkeintä teille. Messias on tulossa. Kiitos paljon. Herra, siunatkoon teitä. Te, jotka haluatte vastaanottaa Herran, niin johdatan teidät Herran luokse nyt. Sano, väkevä Herra Jeesus. Teen parannuksen tänä yönä. Ja käännyn pois synnistä. Täysin pois synnistä. Ja erottaudun synnistä. Ja hylkään synnin. Ja jumalattomuuden ja pahuuden. Ja vastaanotan sinut sydämeeni. Herrakseni ja vapahtajakseni. Minun Herrani Jeesus. Ja minä pyydän sinua, Herrani Jeesus, asettamaan pyhyyden ja Jumalan pelon ja vanhurskauden sydämeeni. Ja laita minut olemaan herkkä sinun äänellesi ja seuraamaan sinua, kunnes pääsen sinun loistelijan kirkkaaseen valtakuntaasi taivaassa. Pyydän, opeta minua hylkäämään pahuus. Määrä askeleeni. Johdata minua. Pidä minun nimeni Karitsan elämän kirjassa. Pidä minut vanhurskaudessa ja pyhyydessä. Haluan mennä sisälle, päästä sisälle taivaan valtakuntaan, johon valmistit huoneet meille. Joten auta minua, Herra Jeesus, ja voitele minut pyhällä hengellä. Ja pidä minut uskollisena sinulle ja herkkänä sinun äänellesi, kunnes pääsen sisälle. Jeesuksen väkevässä nimessä, aamen.